Saaren ulkoilu kansanpuistossa lasten kanssa. Otettiin eväitä ja tultiin kävelemään tänne. Tää on tosi kiva paikka, eikö sunkin mielestä? Tosi kaunis. Kesällä vaan. Joo, siinä oli ihanat semmoset laituripaikat, missä me käveltiin tuossa alussa. Siinä oli tosi kiva, mutta siinä oli niin paljon ihmisiä, niin sitten mä en viittinyt siinä kuvata, mutta se oli tosi kivan näköinen. Semmoinen, missä voisi uida sitten lasten kanssa. Siinä oli toisella puolella niin kuin vähän matalempaa ja sitten toisella puolella oli semmoinen hyppytorni ja äkkisyvää, että siinä voisi isommat lapset uida. Appe, eikö vaan, että sä olisit halunnut jo uida? Tämä oli meille ensimmäinen kerta. Me ei olla siis ennen täällä käyty. Niin. Me tykästyttiin kyllä kovasti ja tulee varmasti uudestaankin. Mut syyskuu on ihan ehdottomasti mun lempikuukausi. Silloin mun mielestä kaikki on niin kuin kauneimmillaan, ihanat nuo värit. Ja tänään vielä sattuu, että onkohan täällä 20 astetta lämmintä suunnilleen, että on ainakin tosi lämmin. Ihania kiviä. Vaude. Mun mielestä kivissä on aina jotain, mun on tosi ihania. Ja samanlailla säkin tykkäät kivistä hirveästi. Heitä vaan kiviä. Musta tuntuu, että mä oon viime vuosina oppinut vasta oikeesti arvostamaan luontoa. Kyllä mä oon aina tykännyt luonnosta, niin kuin mä kerroinkin, että mä jo nuorena tyttönä aina kävin paljon metsissä ja se teki mulle rauhallisen olon ja hyvän mielen, mutta tuntuu, että vasta viime vuosina mä oon oikeesti oppinut sen, että miten paljon luonto antaa, miten mä oikeesti mä rakastan. Ja just tein, kun Instagramissa oli semmonen haaste tai pyöri semmonen juttu, että 8 faktaa minusta, niin yksi niistä faktoista oli, että mä haluaisin muuttaa keskelle metsää erakkona. Jos mulla ei olisi lapsia, niin mä varmaan tekisinkin niin, että mä asuisin jossain Tenniksen kaakahdestaan keskellä metsää silleen, että olisi pitkä matka lähelle kauppaankin. Ja mä nautisin kyllä siitä, mä haluaisin elää niin. Mutta sitten kun on lapset, niin niiden pitää käydä koulua. Ja voi totta kai siis voi järjestää kotikoulua tuommoista, mutta mä en halua sulkea niitä pois niin kuin tavallaan yhteiskunnasta, jos ne ei sitä halua, kun ei sitä ehkä vielä osaa päättää. Haluaisiko ne elää erakkona? Musta olisi ihanaa olla vaan luonnon ympäröimänä ja kasvattaa itse mahdollisimman paljon kaikkea. Totta kai pitäisi varmaan jotain kaupasta hakea, mutta silleen, että voisi olla vaan omassa rauhassa. Mä pelkään, että sä pulahdat sinne veteen. Heitä vaan. Kum. Tää oli mun mielestä aika hieno kivi. Tää on vähän kuin sydämen kivi. Tänään ei kauheasti tuulekaan. Tää on tosi hyvä ilma tällä päivällä. Sen takia me lähdettiin, kun huomattiin aamulla, että oli tosi lämmin ja ihana sää. Mitä kohta lähdetään tänne? Kaikki. Joo. Ui. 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 Ui.
täytyy sen työ. Meitä siinä kauas. Ui! Tän äiti haluu mukaan. Otetaan sulle täältä toinen. Tää äiti mielestä kaunis. Tän äiti haluu säästää. Mä sain mun ystävältä. Mä en tykännyt aina tosi paljon kivistä. Semmosen ihanan lahjan, mihin se oli kerännyt kaikki erilaisia ihania kiviä. Mä ajattelin, että mä otan sinne sit nykyään. Niin, että kun me käydään jossain tehdään jotain yhdessä, niin otetaan aina muistuksi yksi kivi ja sitten laitetaan se sinne kokoelmaan. Äiti. Mitä äiti ei halua heittää? Äiti antaa sinulle täältä toisen. Miui. Miuista. Miuista. Tässä on aika iso kivi. Eikö? Eikö vaan? Miui. Vau! Wow. Onko se lämmintä vettä? Tässä on ihana kävellä, tässä on niinku molemmin puolin järvi. Ja sitten tässä menee tämmönen harju keskellä. Ihana kävellä täällä välissä. Siis kattokaa mun taakse.